on merkityn pelin sijaan 2 urheiluaiheista uusinta lähetystä. Niistä ensimmäinen Loppuliuku tutustuttaa meidät suomalaiseen maailman huipputason purjelentäjään Simo Kuusistoon. Ja toinen noin kello 18.20 alkava Raha juoksee olympialaisissa puolestaan selvittelee olympialaisten muuttumista ajan kuluessa. Mutta ensinnä siis Piikajärven lentokentälle ja Simo Kuusiston seuraan. Teippausten tarkoitus purjekoneessa on lähinnä tiivistää nämä raot, jotka jää, kun siipi kootaan, siipi laitetaan runkoon kiinni, siihen jää pieni rako. Ja kaikki ilmanvuoto ja tiivistäminen on erittäin tärkeää. Ja se saadaan kaiken helpommin ja varmemmin teipillä tehtyä tämä homma. Täytyy saada ennen syyssateet vai? Erityisen tärkeä on siiven puhtaus. Se on joka aamu pestävä huolellisesti ennen kuin lähdetään lentämään niin, että tämä siiven virtaus pysyy laminaarisena lennon aikana, jolloin pastus on mahdollisimman pieni ja kone liitää tehokkaasti. Kaikki mahdolliset epäpuhtaudet, varsinkin tästä etureunan alueelta, on pyyjettävä pois. Samoin joka aamuna tankataan kone vettä täyteen. Siipiin me saadaan 180 litraa tähekoneeseen siipeen vettä. Jos tulee hyvä päivä, siihen on aina varauduttava joka aamu, että tulee kovat kelit. Sen tähden me pannaan mahdollisimman suuri siipikuormitus heti aamulla ja vedenhän saa sitten pois, jos tarvii, ettei sitä välttämättä tarvitse, jos kelistä ei tulekaan kovaa. Ja samaten koko kone muutenkin putsataan ja tarkastetaan aamulla aina ennen lentopäivän alkua. No muu valmistautuminen nyt käsittää tietenkin ensinnäkin sen, että pitää jostakin järjestää itselleen kunnon koneet. Kalusto on varmasti viimeisen päälle. Siitä ei ole mikään tehtävä, mikä ei jää kiinni siitä, että joku kone on varmasti hyvä. Ja se nyt ei ole tuottanut onneksi ongelmia, että mulla on hyvä kalusto ja nyt näihin kisoihin on hyvä kone. Että siitä ei ole kiinni homma. Toinen on sitten taas, että avustajaporukka täytyy olla ehdottomasti tuttu ja semmoinen, kenen tuntee. Mullakin on onneksi vaimo ollut mukana innokkaasti ja mun keskenään näitä systeemeitä niin paljon kehitelty, että meillä on niin kuin ympärivuorokautisesti ajateltu, että mitä tämä kisa pitää viedä lävitse. Toinen on tietenkin fyysinen kunto, se pitää olla riittävä, jotta jaksaa tämän koko ajan lentää tehokkaasti, lähinnä just tämän harjoitusajan ja varsinkin itse kilpailuajan, joka kestää sitten vielä 2 viikkoa sen 3 viikon harjoitusjakson jälkeen, jonka mekin ennen kisoja on normaalisti pidetty. Niin fyysinen kunto pitää olla sen verran, että jaksaa sen lentää lävitse niin, ettei tunne väsymystä liiallisesti ja ettei sen tähden huomiokyky heikkene. Simo Kuusisto, ehdottomasti kirkkain purjelentotähtemme, voitti vuosi sitten hopeaa Italian Rietissä pidetyissä purjelennon maailmanmestaruuskilpailuissa. Toinen tila vaikeissa vuoristo-oloissa oli suomalaislentäjältä sensaatiomainen saavutus. Tosin Kuusiston hyvää menestystä osattiin odottaa jo edellisten USA:n Hobbsissa lennettyjen maailmanmestaruuskilpailuiden valossa. Tuolloin Kuusisto liiteli 6. Italian maailmanmestaruuskilpailujen hopeatilan jälkeen Kuusisto on valmistautunut huolellisemmin kuin koskaan seuraaviin Australian Benallassa pidettäviin lajin maailmanmestaruuskilpailuihin. Näin siksi, että seuraavat MM-kisat lennetään maastossa, joka muistuttaa ällistyttävän paljon Suomen oloja.
perheen merkitys ainakin minulle henkilökohtaisesti on tuollaisissa pitkissä kisoissa erittäin tärkeä sikäli, että ne pienet vapaa-ajat, mikä kisan aikaan tulee, niin ne todella on vapaa-aikaa. Ja voi elää tuommoista ihan normaalia elämää. Siinä välillä oli ihan oma itsensä, oman perheen kanssa ja lasten kanssa leikkiä, niin vapautuu vähän ajatukset lentämisestä ja voi sitten taas lennon aikana keskittyy enemmän pelkästään siihen lentämiseen. Ja toisaalta kun on vaimo avustaja, niin sen tietää maassakin kaikki systeemit pelaa kaiken aikaa niin kuin itse on halunnut. Kun sitä on keskenään monta vuotta soviteltu, niin se tietää, että mun ei tarvitse taas miettiä yhtään näitä maaorganisaatioasioita, että ne on varmasti hyvissä käsissä. Se on ja osaltaan erittäinkin tärkeä asia, että kaikki yhteydenpito, mitä radiolla yhteyttä pidetään, niin kaikki viestit menee perille, sanoo jotain, niin toinen ymmärtää, mitä se tarkoittaa ja päinvastoin. Että siinä ei tule tämmöisiä ongelmia siitä, että ymmärrettäisiin väärin joku asia. Kuvausryhmämme kävi 40 kilometriä Porista kaakkoon sijaitsevalla Piikajärven lentokentällä seuraamassa Simo Kuusiston valmistautumista maailmanmestaruuskilpailuihin. Kuusiston käytössä oli Saksan liittotasavallasta nimenomaan hänelle tuotettu kone, jollaisella, tosin hieman muunnellulla koneella, Kuusisto osallistuu Australian kisoihin. Konetta lentokuntoon olivat valmistelemassa myös kisoihin huoltoporukkaan lähtevät Simo Kuusiston vaimo Kirsti, lapset Raija ja Markku sekä teknisestä puolesta vastaava Mikko Mäkinen. Nyt ensinnäkin on tietenkin tärkeää se, että mahdollisimman miellyttävä istuma-asento niin, että täällä pystyy todella istumaan tuommoinen 6-8 tuntia päivässä niin, ettei paikka puutu eikä tunnu olo hankalalta. Koska yhden tehtävän läpilentäminen saattaa kestää todella yli 6 tuntia. Ja sen jälkeen kun tänne ollaan menty, niin tarkastetaan ohjaimet normaalisti, että kaikki pelaa. Niin kuin normaalisti joka lentolähdys käydään kaikki lävitse. Vaipat, lentojarrut. Pistää sähkölaitteet päälle. Radio. Kokeillaan äänivoimakkuus. Variometri. Et kaikki säädöt on kohdallaan, korkeusmittari on nollattu. Kaikki mittarit näyttää niin kuin niitä pitää tässä vaiheessa näyttää. Laitetaan ohjaimet lentolähtöasentoon ja sen jälkeen ollaan periaatteessa valmiita lentoon lähtöä sitten. Nyt sä aloittaa. Äiti, kävi kun nyt vaikka heittämässä köyhiä. Ei tarvitse. Samoin. Vielä valmistavainen. Valmis. Minä kuuntelen kolanteen starttiin Piikaradalta 17. Olen pienestä saakka ollut kiinnostunut purilennosta ja lentämisestä yleensä ja ilmailusta. Pienestä kun muistan, olen lennokkia rakentanut ja lennättänyt ja seurannut, kun lentokoneet lentää ja se on sitä kautta sitten ilman muu kehittynyt, että kun 15 vuoden ikä tuli täyteen, jolloin purilentokurssille pääsee, niin olin ilman muuta heti
heti menossa purjelentokurssille ja siitä se on sitten jatkunut eteenpäin. Tähän mennessä lentotunteja on kertynyt noin 2300. En ole koskaan laskenut paljonko tähän menee aikaa, mutta kyllä siihen noin melkein kaikki vapaa-aika menee tämän asian ympärillä tavalla tai toisella. Ja meilläkin, kun se on koko perheen homma, niin se on sikäli ehkä helpompaa, että me harrastetaan sitä koko perheellä. Vähemmän sitä jää mihinkään muuhun aikaan. Se, että miltä lentäminen sitten tuntuu ja millainen fiilis lentäessä se on hyvinkin vaikea sanoin kuvata, mutta niin mulla on itselleni semmoinen ajatus, että sitä on aivan toinen ihminen, kun lähtee koneella ilmaa. Jollakin tapaa siihen asennoituu niin tiiviisti siihen itse lentämiseen. Ja varsinkin kilpailujen aikana, niin siinä on niin kiinni ajatukset väkisin itse lentämisessä ja siinä päätöksentekoprosessissa, mitä lentäminen ja mahdollisimman nopeasti eteenpäin meneminen vaatii. Niin vaikka koneet on tullut tehokkaammiksi selvästi lähinnä sen jälkeen, kun ruvettiin lasikuitua, hiilikuitua ja yleensä tämmöisiä komposiittirakenteita käyttämään, niin niiden muotoilu, aerodynaamiset ominaisuudet ja muoto selvästi parantuneet, mutta toisaalta ne on tullut kyllä turvallisemmiksi. Kaiken kaikkiaan turvallinen laji on, mikäli pitää huolen pelin säännöistä. Kiire ja stressi ei saa näkyä harrastuksessa. Mä olen sitä koittanut kovasti pitää mielessäni. Ja toisaalta tämä laji on semmoinen, että siinä ei saa tuntea kiirettä. Kaikki toimenpiteet täytyy olla harkittuja ja varman päälle. Ja jos siinä tuntee stressiä itsellensä, niin se homma ei luonaa niin kuin sen pitäisi luonata. Että kyllä se on pidettävä tämmöiset asiat pois siitä ja leikkimielellä kuitenkin tätäkin tehtävää.
Tämä laji kasvatuksellisessa mielessäkin on sikäli tärkeää, että se opettaa ihmisen sen porukan, ketä siinä on, niin yhteistyöhön. Yksinään ei kukaan pääse lentämään. Että aina on oltava joku avustamassa, oltava hinauslentäjä. Toisaalta se vaatii sen, että on kurinalaista tämä porukka, että se toimii niiden sääntöjen määräysten mukaan, jota ilmailutoimintaa on olemassa. Ruskan värit alkavat näkyä luonnossa ja talvi lähestyy. Purjelentäjän on pakko lopettaa Suomessa lentäminen. Miten Penalan kisoja ajatellen valmennus jatkuu? Lentokauden päätyttyä voi esimerkiksi siirtyä sisätiloihin lentämään kirjoituspöydän viereen ja jatkaa lentämistä tuollaisena mielikuvalentämisenä, jolloin kartan, valokuvien ja kaikkien muiden tämmöisten hankittujen dokumenttien avulla pyritään suorittamaan tuommoista normaalia lentämistä ja miettimään, miten se lentäminen tapahtuu ja miten sen pitäisi tapahtua ja miten se mahdollisesti tapahtuisi vielä vähän paremmin. Tämä on niin kuin se periaate, millä sitä voidaan jatkaa. Kirjoituspöydällä mulla on lähinnä kartat, valokuvat, edellisten kilpailujen mahdollisesti lähtöajat, maaliintuloajat, kilpailujen tai lähinnä se parhaan keskinopeus, koska se on lähtenyt lentämään, ja sitten toisaalta briefing-laput, jos on sääennuste ollut ja mahdolliset kommentit siitä, mitä se sää on ollut, onko se ollut sama, mitä on luvattu vai onko se ollut huonompi. Ja kaikki tällaiset lentämiseen liittyviä papereita, niin mä kertaan niitä ja selailen ja katselen ja mietin sitten noin omia ajatuksia, niin kokoilen niiden perusteella ja pyrin luomaan semmoisen kuvan siitä, miten se lento on sinä päivänä tapahtunut kaiken parhaiten ja miten se mahdollisesti olisi voinut tapahtua vielä paremmin.